No sieltähän se mummon kulta viimeinkin tulee. Missä sinä kävit? Ehdin jo huolestua. Mä kävin vaan tuolta Kitskalta vähän mässyillaksi. Kyllä mä näin, että sä olit pounannut. Mut kato, kun mä juttelin Tapsan kanssa, niin mä en oikein ehtinyt vastata sulle. Mummohan taisikin tavata sen Tapsan, sellainen pudinhäntä poika. Eikö se asunutkin teillä jonkun aikaa? Joo, viime vuonna. Sehän on ton Faijan eksän skidi. Mut nythän Faijalla on se Maiju. Joo, mä kuulinkin, että tämä Maiju on jo muuttanut tänne. En ole ehtinyt vielä tavata. Millainen se on? Mitäs tykkäät? No en mä nyt tiedä. Sillä on 2 pientä skidiä ja koira. Se koira on kyllä tosi kiva, mut ne kakrut ottaa kyllä välillä hermoa. No mitäs äitis? Ei kai se mitään, mitä se? Sillähän on se uusi mies, se Ami. Amilla on 3 kakrua. Ne on nyt mun bonussisaruksia. No, bonusta sai ennen vaan ostoksista. Mummollekin tulee lapsen lapsia kuin sieniä sateella. Ja kohta mummokin on semmoinen bonusmummo. Ne Maijun lapset on täällä vaan vuoroviikoin ja sitten ne on joka toinen viikko Faijallaan, joka on nyt siis Tapsan äidin nyksä. En pysy enää perässä. Eksät ja nyksät ja kuksat, sanon minä. Mutta onko sulla kulta jo nälkää? Mummo toi Karjalan paistia ja keitetään perunat. Ei, kun mä tilasin jo pizzat. Ne tuodaan 7. No onko sulla rahaa? No ei, mut kai sulla on. Sä voit maksaa sitten MobilePayllä tai lähimaksulla sit ovella. No en minä sellaisia osaa. Minä olen tottunut maksamaan kaikki rahalla tai sitten kaupassa pankkikortilla. No kyllä mä jeesaan sua. Ai niin, Vaijahan sanoi, että sulla on jotain ongelmia sun kännykän kanssa. No joo, Voinko sä näyttää mulle? Joo, kun tästä on akku aina lopussa, pitää olla koko ajan lataamassa. No ei ihme. Hitto, sullahan on täällä kaikki sovellukset auki, mitä sä ikinä oot käyttänyt. Nämähän pitää poistaa. Mä poistan nää. No en minä mitään sovelluksia käytä. Soitan joskus ja laitan viestin jollekin. Kyllä sä oot kuule käynyt aika monella sivulla. Kato, jos sä katot vaikka sun puhelintietoja, niin sun pitää sit painaa tästä laatikosta ja rastista ne pois. Muuten ne kaikki vie muistia ja sillä tavallahan ne vie akkuakin. No sä olet paljon fiksumpi kuin mummo, vaikka olet vasta 9-vuotias. No. Mummo, mä pyysin Tsädän tänne illaksi. Mä sanoin, että mä oon yksin kotona. Niin voisitko sä voisitko sä mennä jo aika aikaisin tonne makkariin, niin kuin nukkuu. Kato, kun Tsädä siis luulee, että mä oon yksin kotona ja eiks vanhukset muutenkin, niin nehän menee hirmu aikaisin pois. Please, mummo, please. Piis! Niin. Häpeätkö sä omaa mummoas, poika? No enhän mä nyt tietty häpeä, mutta kato, kun tää Tsädä luulee, että mä oon yksin houmu. Houmu ja Tsädä. Onko se tytön nimi? Nyt minä ymmärrän. Voi juupeli, jokos mummon kullalla on tyttöystävä. Kyllä minä ymmärrän, mummokin joskus ollut nuori. Kerrankin kun oltiin salaa. Lopeta, ei tää Tsädä on mikään Friidu.
Vaikka en mä oo sitä koskaan niinku fyysisesti tavannut vielä, kato me on vaan sometettu. Oho, ja se haluaa tulla tänne, kun sä oot yksin kotona. Joo. Mitäs sinä tiedät tästä Sälästä? No, se asuu Kärpäsessä ja se on varmaan mun ikäinen, koska se tykkää ihan samoista peleistä kuin mä. Me aiotaankin pelata koko ilta. Kuules nyt, Osku. Mummo on lukenut, että siellä netissä on kaikenlaisia huijareita, jotka tekeytyy ihan muuksi kuin mitä ne on. Nyt mummo kyllä haistaa palaneen käryä. Asuu Kärpäsessä. Eihän kukaan voi asua Kärpäsessä, se on mahdotonta. Ja Sälä. Ja semmoista nimeä olekaan. Täysin keksitty. Mummo, sä oot sitten crazy. Totta kai se asuu Kärpäsessä, kun Kärpänen on kaupungin osa Lahes. Ja sitä paitsi Sädä on tietysti sellainen nimimerkki. Kaikkihan sellaista nykyisin käyttää. No, ootko sä nähnyt sen kuvaa? Tai eihän se mitään todista. Sinnehän voi laittaa kuvansa kuka tahansa. Kyllä mummo nyt hakee kaulimen keittiöstä ja kalauttaa sen miehen tainnoksiin. Ja sitten sinä soitat poliisin. Rauhoitu nyt, mummo. Minkä miehen? Kuule, mummo, älä oo noin kringe. Se on varmasti sellainen pedofiili, tai ainakin murtovaras, tai raiskaaja. Pitäisikö nyt soittaa äidillesi ja isällesi? Ei varmasti soiteta. Kato, Fatsi on Maijun kanssa Pariisissa ja äiti on Lapissa. Vai soitanko mä niille, että mummo täällä pelkää raiskaaja? Mikä vitsi? Älä sinä hahattele, poika. Kyllä on oltava varuillaan. Ja miksi sinä annoit osoitteesi tuntemattomalle? Kyllä on. Ei ole sinun isälläsi ja äidilläsi ollut aikaa neuvoa sinua. Aina ne on menossa jonkun eksän tai nyksän kanssa. Ja vielä kuksa kädessä. Voitko perua sen tapaamisen? Ihan tosi. Kirjoita sille, että olet sairaana ja että isokokoinen mummosi on tullut sinua hoitamaan. Keksi vaikka, että mummosi on tarkka ampuja. Kyllä sä oot hullu. Ajattele nyt, mitä Sädäkin isokokoinen. Tarkka ampuja, mistä sä vedät toita mummo? Enkä mä halua tehdä ohareita. Kato, kun mä oon ihan koko päivä imuroinut sitä varten. Olet vai? Joo. Täällähän on lattialla villakoiria. Katsoi heti kun tulin, että ei oo kukaan siivonnut. No höhlä, kun mä oon imuroinut pelejä netistä. Me pelataan Minecraftia ja Fortnitea ja kaikkea sellaista pleikkarilla. Ja semmoista imurointia, kun ne peruisit sen Sälän tapaamisen, kun mummokin on tullut Oulusta asti. Syödään sitten pizzat ja pelataan Afrikan tähteä. Sitä mummokin osaa. No, ok. Mut jos lupaat, että et sitten kerro Fatsille eikä Mutsille mitään siitä hirveästä raiskaajasta ja murtomiehestä, joka meitä uhkasi. En kerro, mutta älä sinäkään kerro osoitettasi tuntemattomille. Mummo, voiks mä täkää sut tänne? Mikä on sun nikki? No mikä se on semmonen nikki? No sun käyttäjänimi tietysti. No et nyt täkkää etkä väkkää mummoa, mutta kuvasi voisit mummolle lähettää. No ok. Lähetänkö mä sen Instassa vai Snapissa? Minulla on vessahätä. Mummo, sä oot kyllä boomeri.
No tietäs vaan, mikä sellainenkin on. Sitten vielä. Älä Osku häivy. Ei, älä häivy Osku mihinkään, kun tää